Olen Katja Moisio Vieremän Marttisen järveltä. Harrastan luontokuvausta. Ja kotimme sijaitsee lähellä Talaskankaan luonnonsuojelualuetta. Ja tämä Talaskangas on mulle pääkaupunkiseudulta maalle muuttaneena niin tämmöinen pieni pala maanpäällistä paratiisia. Jos mä lähden kuvaamaan luontoa, niin mä menen kaikkein mieluiten sinne Talaskankaan vanhaan metsään. Ja mulle se metsän kuvaaminen on sellainen haaste, johon en ole keksinyt vielä ratkaisua, että metsän sisällä kuvaaminen on silleen haastavaa, että miten osaisi ja onnistuisi vangitsemaan sen metsän sielun. Ja kaikkein ihaninta siellä on kulkea ihan silleen vähän niin kuin polkujen ulkopuolellakin. Talaskankaalla se metsä on silleen selvä piirteistä, vähän niin kuin pohjoisessa Lapissa, että sinne ei ole kovin helppo edes eksyä. Talaskankaan alue kuuluu tämmöiseen ikiaikaiseen käytävään, jossa eläimet on siirtyneet idästä länteen, jota ovat käyttäneet kulkiessaan. Ja tällä alueella elää linnuista esimerkiksi metso, kuukkeli ja metsähanhi. Samoin kaikkia Suomen suurpetoja esiintyy sillä alueella, eli karhu, ahma, ilves ja samoin susi. Talaskangasta uhkaa tällä hetkellä Laatumaan Metsähallituksen maille suunnittelema valtava tuulipuistohanke. Eli tällä hetkellä suunnitteilla on noin 230 metriä korkeaa tuulimyllyä. Ja niiden rakentamista varten joudutaan olemassa olevaa tieverkostoa vahvistamaan huomattavasti sekä rakentamaan lisää teitä. Ja tämä pirstoo sitä erämaista aluetta. Samoin Talaskankaan asema sellaisena hiljaisena ja pimeänä alueena ei tule koskaan enää olemaan sama, vaan se muuttuu peruuttamattomasti. Samoin alueella elää tällä hetkellä 7 suden lauma. Ja tämä alue on ollut semmoista susien mieluista reviirialuetta. Siihen aina ilmestyy uusi lauma, vaikka siitä edellinen katoaisi. Tällä hetkellä niitä tuulimyllyjä on suunnitteilla ihan sinne suoraan susien pesimäalueelle. Eli hyvin todennäköisesti sudet tulevat siirtymään alueelta pois.